Viikonvaihteen kohokohta on käsillä. Lähtö 8 Tapiola Saint Michel ajo. Ryhmä ajo lämminverisille 1609 metriä. Maalipaalulla odottaa voittajaa 60 000 euron ensi palkinto ja sitä lähtevät tavoittelemaan. Numerolla 1 Jokous, 2 Camilla Haines, 3 Living Image, 4 Klassiko Meret, 5 Mr. Nice Guy, 6 Digger Crown, 7 Hot Tub, 8 Opal Viking ja lähtölinjaan on matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään kuin leikitellen, pitää johtopaikan sisältä numero 1 Jokous. Sen tuntumassa 2 Camilla Haines tavoittelee paikkaa johtavan takaa. Ulkoa tulee 6 Digger Crown eteenpäin ja johtavan Jokousen kimppuun. Camilla Haines tällä hetkellä toisessa sisällä toista rataa pitkin. Seuraavana numero 4 Klassiko Meret. Jäänyt toiselle vetoapua kun 6 Digger Crown painuu johtavan kantaan. Näin numero 3 Living Image ravan sisällä neljäntenä toisesta ulkoa reissuun 7 Hot Tub. Kolmannelta pakittaa taustalla numero 8 Opal Viking. Toisella tulee lähinnä 5 Mr. Nice Sky ravaa nyt kolmannessa ulkona kuin 7 Hot Tub toiselle selkää ja puolikkaan väliaika etusuorallaan 10,5. Tiukoma Femme. Viimeinen kierros vauhtiin ja 1 Jokous johtaa 7 Hot Tub rinnalla. Toinen pari on 6 Digger Crown, 4 Klassiko Meret. Kolmannen pari muodostavat 2 Camilla Haines, 5 Mr. Nice Guy. Neljäs pari on 3 Living Image, 8 Opal Viking. Matkaa maaliin vajat 900 metriä karteessa näyttää tietä edelleen numero 1 Jokous. Sen takana sisärataa pitkin juoksee 6 Digger Crown. Toista rataa tsemppaa 7 Hot Tubin vetoapua. Toisessa ulkona numero 4 Klassiko Meret, kolmannen pari muodostavat 2 Camilla Haines sekä 5 Mr. Nice Guy, neljäs pari edelleen 3 Living Image ja 8 Opal Viking. Ja nyt viimeistä kertaa tullaan takasuoraan kierroksen täyttämässä, tapahtuu numero 1 Jokous johtaessa. Mennään 12-0, tolkoma 0 kun viimeinen kierros, viimeinen puolikas pyörähtää vauhtiin, 500 metriä juoksua jäljellä ja 1 Jokous kärkipaikalla. Ulkopuolella 7 Hot Tub, kolmannelle kääntää 4 Klassiko Meret, näin pääsee vaihtamaan toiseen ulos. Numero 2 Camilla Haines kun Mr. Nice Guy laukkaa ja kolmannella ei enää Klassiko Meret etene. Viimeinen kaari ja 1 Jokous johtaa, mutta 7 Hot Tub on saamassa otetta. Johtavan takaa nousee nyt toiselle 6 Digger Crown ja kolmatta rataa rynnistää mukaan voittamatsiin. Jälleen kerran 2 Camilla Haines. Parista metriä matkaa maaliin, 7 Hot Tub kydää johtoon, mutta rinnalle tuoreen voimin 2 Camilla Haines ja rysäyttää ykköseksi. Sitten Digger Crown ja sitten tasaista Camilla Haines, Peter Ingves. Viimeiset 500 metriä 090.